että ollaan tässä eletty hyvin tämmöinen virtuaalinen matkailuvuosi, eli meidän osaston kohdallakin me ollaan kaikki tälle vuodelle suunnitellut matkat jouduttu peruuttamaan, ja sitten kesken vuotta sitten päätettiin järjestää ja toteutettiin sitten elokuun lopulla semmoinen hyvinvointimatka tuonne Veresuut-hotelliin, Kylpylä-hotelliin tuonne Narva-Joensuuhun, ja muutoin ulkomaanmatkailut on sitten olleet ja tulevat tältä vuodelta sitten olemaankin aika lailla siinä. Ja sitten on tietysti tätä tilaisuutta, niin sen lisäksi, että olosuhteet, aika on hyvin erilainen, niin myöskin tämän tilaisuuden järjestäminen on hyvin erilainen. Eli ne meitä täällä kerholla on järjestäjien lisäksi ainoastaan muutama jäsen paikalla näihin rajoituksiin liittyen. Ja sitten tässä yritetään myöskin virtuaalisesti toteuttaa tätä niille, ketkä ovat mukaan ehtineet tuonne sähköiseen yhteyteen. Ja korona etenee aika voimakkaasti edelleen niin meillä Suomessa kuin myöskin sitten meidän lähialueella. Aivan erityisen vaikea tilanne on Venäjällä ja rajat on tiukasti kiinni. Ja moni voi kysyä nyt sitten sitä, että mitä järkeä tässä nyt on pitää sitten matkailua avartaa tilaisuutta, kun ei mihinkään kerran matkustamaankaan pääse. Ei meillä ole mitään harhaa käsitystä sen suhteen, että sinne nyt ihan lähikuukausina oltaisiin matkustamassa. Joo. Mutta tässä joka tapauksessa... Nyt kun se on tuo pois tuosta. Mikki pitäisi panna pois siellä. Voisitteko kaikki kuuntelijat laittaa mikrofoninne pois päältä? Sieltä se on vasemmalla puolella oleva ensimmäinen komento. Ja sitten sen vieressä on videokomento. Senkin voisi laittaa pois päältä, koska se syö tätä yhteyttä. Niin silloin meidän videot ja kaikki kuvat näkyy paremmin. Niin, tässä on nyt sitten se aika lailla tämmöistä opettelua myöskin nyt tämän kuuluisan digiloikan osalta, että miten pitkälle ponnahdetaan tai läsnähdetäänkö sitten hyvin lähelle. Mutta joka tapauksessa me ollaan hyvin vakuuttuneita siitä, että tämä koronapandemia jossakin vaiheessa ensi vuoden aikana tulee niin kuin talttumaan ja päästään myöskin sitten matkustamaan muullakin tavalla kuin virtuaalisesti, eli me päästään ihan oikeasti matkustamaan. Ja tätä varten me ollaan nyt sitten suunniteltu ensi vuodelle. Toisaalta on tietysti tältä vuodelta sitten peruutettuja ja siirrettyjä matkoja, mutta myöskin suunniteltu niin uusia matkoja. Ja niitä nyt tässä sitten Jaana sitten vähän ajan päästä rupeaa esittelemään. Ja muutoinhan meillä ohjelma on tänään se, että sitten katsellaan niitä, mitä me ollaan ajateltu ensi vuodelle, ja sitten siellä on jo esitetty jossakin, oliko se nyt Facebook-paisetissa vai missä ihmeessä pilven reunalla se nyt olikaan niin kuitenkin, ja sitten voi ihan nyt tämän tilaisuuden yhteydessä esittää, tai sitten tietysti puheenjohtajalle voi sähköpostilla lähettää esityksiä, että minne päin haluaisi ylipäätään matkustaa. Ja tässä nyt puhutaan tietysti sitten Venäjälle matkustamisesta. Ei me Venäjä-seurana niin kauhean kiinnostuneita olla muualle päin matkustamisesta. Ja sen jälkeen sitten kun on päästy ensi vuodesta, niin sen jälkeen Jarmolla erinomainen määrä sitten kuvia. Me ollaan keskitytty nyt lähinnä sitten tähän elokuiseen Narva-Joensuun matkaan, ja sitten on koska meillä on tavoitteena on ensi syksynä matkustaa Sotsiin uudemman kerran. Mehän olimme siellä 2016 ja siltä matkalta on sitten kuvia, ja näitä sitten katsellaan tässä sitten tämän illan päätteeksi. Vielä kerran tervetuloa, ja sitten mä annan Jaanalle puheenvuoron. Ole hyvä. Selvä, kiitoksia. Mä ensimmäiseksi vaihdan tämän kuvan, siirrän sinusta nyt itseäni päin. Joo, noin kamera ja sitten näyttöä. Tätä lähdetään jakamaan tätä esitystä. Vielä nousee se. Saan sen näkyville. Joo, ja tässä vielä ihan muutama tekninen asia. Että ja ylipäätään jos teille tulee jotain teknisiä ongelmia, jotain ette kuule tai jotain, niin
niin voitte palata sinne linkkiin, minkä te olette saaneet tähän ilmoittautumiseen ja tulla sen linkin kautta kirjautua uudestaan tähän kokoukseen. Ja sitten jos tuntuu, että ei siltikään, niin tässä tilaisuudesta tehdään nauhoite. Se on nyt, mä just laitoin sen hetki sitten pyörimään ja se on tarkoitus saada talteen ja sitten julkaistaan se myöhemmin tavalla tai toisella. Että jos jotain menee ohi, niin kuulette sen sitten myöhemmin jollain toisella tavalla. Ja tosiaan niin ne videot ja mikit on hyvä pitää pois päältä, niin saadaan tämä yhteys pidettyä niin kirkkaana kuin se on mahdollista. Mutta sitten kysyä tietysti totta kai voitte ja vapaasti. Yksi tapa on tietysti pyytää puheenvuoroa, mutta sitten toinen on se, että kirjoitatte, siellä on chat, siellä kommentoriviltä löytyy myöskin chat, niin otatte sen auki ja kirjoitatte vaikka kysymyksenne sinne. Meillä täällä Ira seurailee sitä täällä näin ja vastaillaan niihin kysymyksiin joko nyt tai sitten myöhemmin tämän tilaisuuden jälkeen. Ja siellä oli kai kysymys jo, että kysytään minne te haluaisitte mennä Venäjälle ja me aina mielellään otettaisiin uusia ehdotuksia vastaan. Meillä on kyllä nyt, vaikka meillä piiri pienenee, niin meillä on suunnitelmat vaan suurenee. Meillä on tässä ensi viikolle vai ensi vuodelle 10 erilaista matkaa, joita me ollaan suunniteltu tehtäväksi. Se, mitä tässä nyt sitten toteutuu, niin se on sitten, se jää sitten nähtäväksi, mutta kovin tehdään ihan nyt tulevaisuudellekin. Ja vielä semmoinen, että kaikille näille matkoillehan siis voi ilmoittautua kaikki muutkin kuin meidän osaston jäsenet. Hinnat on ihan kaikille samat. Ja sitten vielä kysymyksistä jo Reino jo mainitsikin. Me voitte myöskin liittyä meidän Facebook-ryhmään ja siellä esittää niitä kysymyksiä. Niin se on myöskin nyt täällä. Sitten jos lähdetään katsomaan ensi vuotta, mitä meillä on suunnitteilla, niin nythän meillä on seuraava tässä näin, on pikkujouluristeily. Meillä on tämän pikkujoulun kanssa ei ollut, siis meillähän perinteisesti on aina menty Viipuriin pitämään pikkujoulua. No sitten me ajateltiin, että no ei nyt päästy Viipuriin, että mennään sitten vaikka Tallinnaan ja majoitutaan siellä hotelliin. No nyt sitten saatiin se valmiiksi, mutta sitten eihän me nyt tietysti sinne Tallinnaankaan mennä hotelliin, vaan nyt mennäänkin sitten laivalle risteilemään. Eli se on 12-13, lauantai, sunnuntai, tässä pari viikon kuluttua. Me lähdetään illalla lauantaina 5:30 aikaa ja tullaan takaisin sunnuntaina 12 paikkeilla ja siis silloin ollaan koko ajan laivalla. Mennään kyllä Tallinnaan, mutta siellä maissa ei pääse käymään. Syödään siellä yhteistä illallista ja yövytään laivalla ja sitten syödään vielä tietysti aamiaista ennen 12, kun tullaan takaisin Helsinkiin. Sitten kun tässä on nämä hinnat, niin ne on nyt jo tullut tästä alaspäin, että edullisimmillaan se on 4 henkeä, kun menee samaan hyttiin, niin se olisi 53, tai euron tai 2 tipahtaakin nyt jo. Ja sitten jos menee yksinään A-hyttiin, niin sitten se on vähän arvokkaampaa, mutta tästäkin se hinta tuli jo tuohon 100 paikkeille takaisin alaspäin. Se tulee sitten, kun ilmoittaudutte, niin ne on vähän edullisemmat jo. Ja sitten tietysti se, mikä tässä nyt ihan vielä viimeiset tiedotteet, että missä mennään tämän matkan suhteen niin tuli tänään ilmoitus Tallinkilta. Laiva on liikkumassa ja siis mehän lähdetään sinne, jos laiva liikkuu ja jos korona ei meitä sitten lähtemästä. Mutta tänään on nyt, mä luen tämän, Viron hallitus on linjannut, että tiistaista 24.11. alkaen julkisissa sisätiloissa ja joukkoliikenteessä on pitänyt käyttää kasvomaskia. Näin ollen myös Tallinnan reitin laivoilla on jatkossa käytettävää maskia liikuttaessa laivan sisätiloissa. Ja sitten on vielä Tallink Silja suosittelee kasvomaskien käyttöä lisäksi Suomen satamissa, jossa riittävien turvavälien pitäminen ei ole mahdollista. Eli siis ei se tietysti sitä tarkoita, että jos on olutlasi edessä, niin kyllä toki sen maski siinä istua vaan voi. Et silloin vaan kun liikutaan siellä laivan yleisissä tiloissa, niin silloin sitä maskia käytetään. Ja sama juttu kun mennään illalliselle, niin toki se illallinen siinä syödään eikä surullisena seurata maskin kanssa sitä illallisen olemista siinä lautasella, vaan sitä käytetään liikuttaessa laivalla. Ja sitten se laiva, millä lähdetään, niin se on tämä Victoria-laiva. Me tultiin sillä Narva-reissulla, me tultiin takaisinpäin sillä Victoria-laivalla ja se olikin meidän yllätys, että se onkin pikkusta parempi tasoinen laiva. Se on tuolta Ruotsin liikenteestä otettu ja se on oikein mukava. Ja tässä kohtaa nyt voisi olla, että voitaisiin katsoa viime vuoden pikkujouluista, kun oltiin Viipurissa. Siinä
tämä on 0,5 minuutin video, ja tässä, niin tässä ei ole vielä turvaväleistä ole mitään tietoakaan. Kyllä, mutta katsotaanpa sen nyt ihan pikkujoulutunnelman vuoksi. Nyt vaan on pienennettyä yhdettyä tästä suurennettua ja sitten panna pyörimään. Tuleeko tässä nyt se ääni? Ääni kuuluu heikkoinen. Se oli siinä se. Eli jullat on tulossa, toivottavasti päästään. Sitten Viipuriin me ollaan kuitenkin joka tapauksessa menossa, ja tietysti kun tavoitteitahan täytyy asettaa, niin me on asetettu se tavoite sillä lailla, että me lähdetään sinne Viipuriin sillä entisellä systeemillä lähdettäisiin maaliskuussa, jos vaan päästään. Mutta sitähän me ei tietenkään vielä tiedetä, että päästäänkö sinne maaliskuussa, mutta meidän tavoite on, että lähdetään maaliskuun viimeisenä viikonloppuna. Eli samalla systeemillä, että bussilla mennään ja syödään juhlaillallista ja käydään Eremitaasissa ja kaupungilla ja tehdään ostoksia. Se on meillä suunnitelmissa. Sitten sen jälkeen, jos meidän suunnitelmat ei toteudu, niin me on tehty monta varasuunnitelmaa. Me on tehty niitä sekä Suomeen että me on tehty niitä rajan taakse. Ja yksi meidän varasuunnitelma olisi lähteä Tampereelle, jos ei rajan yli päästä minnekään. Sinne esimerkiksi, tässä on tämmöinen oletuspäivämäärä 14.4. Se voisi olla silloin, mutta se nyt riippuu monesta tekijästä. Niin siellä on Tampereen teatterissa on Mihail Bulgakovin Saatana saapuu Moskovaan, ja se voisi olla, että mentäisiin katsomaan. Ja samalla tietysti kun ollaan kerran Venäjä seuraa, niin Venäjä-painotteisesti käydään tietysti Lenin-museossa käymässä. Ja sitten tämä ehkä on tulossa, mutta me ilmoitellaan tästä, ja niin kuin kaikista muustakin tulevasta ilmoitetaan, mitä on tulossa. Toinen meidän varasuunnitelmista, mitä tehdään kotimaahan, niin on suunniteltu tällainen kiertomatka kuin Turku-Parainen. Ja se Parainen, Turkuhan on tietysti on se maailman napakin, mutta Suomen entinen pääkaupunki ja siellä on paljon näkemistä, mutta tämä Parainen me on liitetty tietysti Leninin vuoksi, koska siellä Paraisten kotiseutumuseossa, nimenomaan siinä talossa on Vladimir Iljitš Lenin on yöpynyt paetessaan bolshevikkeihin ja mennessään Etelä-Eurooppaa kohti ja palasi sitten myöhemmin Venäjälle, niin hän on yöpynyt siellä Paraisilla ja siinä se huone, missä Lenin on yöpynyt, niin se on ihan siinä muodossa, kun se on ollut silloin. Ja mennään katsomaan sitä Leninin huonetta. Ja muuten sitten mennään sinne Turkuun, niin kaikkihan on tietysti auki, mutta esimerkiksi, että me saataisiin siihen Turun reissuun sisältöön, niin mä olin muutama viikko sitten tuolla Kakola-hotellissa. Se on tehty, Kakolan vankilaan on kunnostettu uusi hotelli ja se on niin kuin vankilaan. Mutta se on siis ihan viimeisen päälle uusi hotelli ja siinä on muuta huonompaa sanottavaa, muuta kuin se, että se ei ole ihan Turun edullisin tällä hetkellä, koska se on niin hienossa kunnossa. Mutta jos me sieltä saataisiin sellainen kiva hinta, niin se olisi aika kiva mennä ja yöpyä vankilassa Turussa, samalla kun käydään katsomassa Paraisella sitä Lenin huonetta. Ja ehkä käydään Turun linnassakin, se jää sitten nähtäväksi, miten tämä asia kehitellään eteenpäin. Toivottavasti ne yhden hengen huoneet on isompia kuin siinä vanhassa talossa. Kyllä, ne huoneet on tosi isoja ja oikeastaan mun täytyy sanoa, että ei siinä se vankilatunnelma, niin se parhaiten siellä kyllä näkyy siellä käytävillä. Että ei se siitä huoneesta kyllä ei voinut arvata oikeastaan olevansa missään sellissä. Ne on niin viimeisen päällä. Mutta tietysti käytävät on ihan, näyttää pitkät käytävät ja ovia molemmilla puolilla niin kuin vankilassa. Sitten, mutta se on meillä järjestelmä, mutta meillähän on sitten näitä suunnitelmia oli keväälle. Meillähän oli, mikä tältä vuodelta jo jouduttiin peruuttamaan tai siirtämään, oli matka Kaliningradiin. Ja se on meillä kyllä edelleen voimassa. Meidän on tarkoitus lähteä päivämäärillä, mitkä me on määritelty, niin tuonne Kaliningradiin.
Mutta nyt kun tilanne on tämä mikä on, niin me ajateltiin, me sitä pari kuukautta tässä vielä ihmetellään, että kun nähdään varmaan helmikuun paikkeilla ehkä, että mikä se Kajan yliopiston tilanne on ja mitkä on koronatilastot ja muut, niin voidaanko se Kaliningradiin lähteä. Ja ihan mä lyhyesti sanoin se, ja sehän matka on tavallaan silloin kun se oltiin lähdössä tänä vuonna, niin sehän oli melkein täynnä. Sinne muutama paikka olisi vielä vapaana, mutta totta kai se listahan täytyy käydä uudestaan läpi, että kuka on mitenkin menossa, mutta tällä hetkellä se meillä on vielä päällä, mutta sitten meillä on tuollainen Baltian kierros varasuunnitelmana. Se Kaliningradin matkahan olisi ollut niin, että me olisi yövytty ensin Latviassa ja sitten oltu 3 päivää Kaliningradissa ja siellä käyty Baltiiskin sotilastukikohdassa muun muassa erikoisohjelmaa ja kierrelty siellä rannikolla ja paluumatkalla yövytty Liettuassa, menty rannikkoa pitkin. Mutta saa nyt katsoa, miten siinä käy. Ja täytyy tässä sanoa, että ennemmin kyllä tuntuu siltä, että ehkä me se tältä vuodelta tai ainakin keväältä joudutaan unohtamaan, niin sitten me on tehty tällainen korvaava Baltian kierros. Ja se me tehtäisiin pikkusen myöhemmin, se Baltian kierros. Se on sen takia toukokuun puolella, koska Tallinkon on ilmoittanut, että risteilyalus Latviaan lähtee toukokuun alussa. Ja sen takia tämä Baltian kierros tehtäisiin vähän myöhemmin, koska me tehtäisiin se niin, että lähdetään Helsingistä laivalla Riikaan ja sitä kautta tehtäisiin se. Ja sama juttu tultaisiin takaisin myöskin sillä laivalla. Ja sitten meidän ei ollut tarkoitus mennä tällä matkalla samoihin paikkoihin, mitä olisi menty sillä Kaliningradin reissulla, että sen puoleen ne voi tehdä sitten vaikka molemmat tämän nyt ja sen Kaliningradin myöhemmin. Että tarkoitus on, että me oltaisiin siellä perillä 2 yötä Liettuassa, joista vähintään toinen Kaunasissa, ja liikutaan sillä seudulla, ja sitten ollaan 2 yötä Latviassa, ja niistä jälkimmäinen yö on tarkoitus olla Riikassa. Mutta vielä muuten me tätä ohjelmaa kehitellään, ja siis tässähän nyt ylipäätään mietitään, että mihin päin ollaan lähdössä ja mihin päin ei olla. Mutta tällainen on, ja minulla on tässä sellainen video tai kuvio, mä voisin muutamia näyttää Baltian kuvia tässä kohtaa. Katsotaan, jos mä saan tämän vaan. Tässä harjoitellaan tätä digihommaa, niin jos me saadaan täältä aikaiseksi. Tuli. Minuutin verran tulee kuvia Baltiasta. Ensin tulee Liettuasta ja sen jälkeen Latviasta. Onko se nyt läheltä liikaa? Siitä sitten mennään takaisin meidän esitykseen. Se oli se, mitä olisi keväällä on. Ja sitten se, mitä meillä oli tälle vuodelle kanssa suunniteltuna, oli tämä Häkisalmi-Konevitsan matka. Ja se on tarkoitus toteuttaa suurin piirtein samalla sisällöllä, mistä me on aikaisemminkin kerrottu. Mutta nyt tässä uutuutena on, mitä vielä sovitetaan, on, että me ollaan periaatteessa sovittu Lappeenrannan osaston kanssa, että me tehdään tämä matka yhteisesti ja se saattaa tehdä jotain vähän muutosta tuohon ohjelmaan. Mutta noin niin perusrunkona on se, että mennään bussimatkana, ollaan 2 yötä perillä Venäjän puolella, joista toinen yö Käkisalmessa. Ja sieltä käydään Konevitsassa, laivalla Konevitsan Luostarisaarella. Ja sitten paluumatkalla me oltiin suunniteltu Viipuria, mutta nyt vaikuttaa, että me ollaan siellä Formula-radan, siellä Igora-hotellissa, oltaisiin se toinen yö. Mutta tästäkin tulee sitten tietoa, kun päästään lähemmäksi kesää, että mitä oikeasti sitten tehdään. Ja täältäkin löytyy video, tuommoinen minuutin mittainen kuvasarja,
missä on mistä mä sen otan kuvat on kaikki Laatokan rannalta, nämä järvikuvat ja sitten sieltä Käkisalmen seutuvilta. Vai herra Jumala, kun mä en osaa. Siinä oli Käkisalmen suunnitteilla. Sitten mennään eteenpäin, mennään syksyn matkoille, mitä on suunnitteilla. Ollaan menossa Sotsiin ja Suhumiin. Ja se on tarkoitus tehdä syyskuun lopulle ja se alkaa, nyt tuntuisi tällä hetkellä, että se olisi aika ihan realistinen päivämäärä, että lähdettäisiin syyskuun lopussa. Ja tarkoitus on tehdä matka niin, että mennään ensin Moskovan kautta Sotsiin junalla, mennään matka sinne päin. Ollaan siellä 4 yötä hotelli Helmessä ja sitten siitä sen jälkeen lähdetään Abhasian puolelle Suhumiin. Ja sitten matkassa olisi tietysti totta kai ruokailuja, vähintään 1 ruokailu aamiaisen lisäksi joka päivä. Ja hetkiä on siellä tarkoitus järjestää. Ja nyt tässä kun on vähän saatu, me paranneltiin tätä ohjelmaa vähän sen, kun saatiin vähän palautetta, että pitäisi meidän nämä kohdevalinnat olla ulkoministeriön mukaisia. Siis tämä Zoomihan on sillä alueella, että teidän kannattaa mennä lukemaan Suomen ulkoministeriön sivut. Sinnehän ei Suomen ulkoministeriö suosittele matkustamista, mutta me on tehty sinne muutama testireissu ja siellä on ollut ihan mukavaa, mutta ennen kuin päätätte lähteä tälle matkalle, niin voitte käydä siellä arvioimassa, että haluatko lähteä. Ja sitten me parannettiin tätä matkaa sillä tavalla, että jos tuntuu, että sinne Zoomiin ei haluakaan lähteä, niin tämä matka voi tehdä myöskin niin, että lähtee Sotsiin. Siellä Sotsissa voi olla sen aikaa, kun muun käy siellä Zoomin puolella. Ja sitten palataan kuitenkin yhdessä ja tavataan siellä Sotsin lentokentällä ja sitten lennetään sieltä Pietariin. Se olisi tämän matkan ohjelma, joka muutettuna siitä, mitä esiteltiin viime vuonna. Nyt mitä tästä voisi vielä näyttää, niin voitaisiin katsoa vähän videokuvaa sieltä Mustanmeren rannikolta. Siihen ääntä vähän taustamusiikkia ja kuvaa suuremmaksi. Tuota vielä ensin. Noin. Tämä video kestää 5 minuuttia, mutta katsotaan siitä pari minuuttia tästä alkua, niin näet parhaiten Mustanmeren rantaa ja Mustaa merta. Niin, sehän on se perinteinen kysymys, mitä tapahtuu, kun sukeltaa Mustaan mereen, minkä väriseksi silloin, millaiseksi silloin muuttuu. Niin se... Silloin kun menee 100 metriä, niin sitten alkaa olla mustaa. Joo, mutta siis sehän näin sinne käy, että kun Mustaan mereen sukeltaa, niin silloin muuttuu märäksi. Ja me olimme 2016 Sotsissa.
täällä on niin kuin muutamia, jotka olimme sillä matkalla ja nyt on tarkoitus sitten syksynä mennä uudestaan. Joo, se on totta. Meitä oli 40 silloin ja se matka onnistui hienosti. Kelit oli hyvät ja mehän mennään tuossa ihan parhaalla samettikaudella, milloin kaikki hedelmät on kypsynyt. Ja meri on vielä ihan lämmin kesän jäljiltä. Se oli 20 asteita, eikö se ollut? 14. Joo, ja kuitenkin kesän helteet on silloin jo ihan ohi, niin se on paras hetki lähteä sinne. Sitten nyt on 2 minuuttia, katsottiin sitä, niin voidaan vaihdetaan suunnitelmaa eteenpäin. Tästä. Sitten meillä on taas näitä varasuunnitelmia, meillä on, mihin vielä puuttuu sisältöä, mutta me ollaan lähdössä esimerkiksi Imatralle ja Lappeenrantaan. Se syy, miksi tämä valittiin ja mitä saatiin vinkkejä just, että kun ei ole Viipuriin päästy, niin käydään sitä ainakin katsomassa Viipurin pienoismallia ja tehdään matkaa sinne päin. Mutta milloin se tehdään, niin se riippuu nyt tässä, miten tilanteet, miten oikea Venäjä aukeaa. Sitten meillä oli tarkoitus pitää pikkujoulut tuolla kisakeskuksessa 100 kilometrin päästä Helsingissä, mutta siitäkin me nyt luovuttiin ja valittiin tuo Tallinnan risteily sen tilalle. Mutta sinnekin kyllä lähdetään jossain välissä. Otetaan bussi alle ja lähdetään sinne. Siellä on kuulemma oikein hyvät ulkoilmaastot ja kaunis paikka. Ja sitten taas päästään joulukuuhun, niin sitten ensi vuoden joulukuulla toivottavasti on päästy taas normaaliin rytmiin ja voidaan lähteä Viipuriin pitämään pikkujoulua, niin kuin joka vuosi on pidetty. Tämä vuosi vaan tietävät lailla tästä välistä, mutta ehkä ensi vuonna päästään jo heti. Ja päivätkin olisi hyvä, että olisi siinä itsenäisyyspäivän maanantaina, niin se edeltävä viikonloppu esimerkiksi saattaa olla se päivä, milloin lähdetään liikkeelle Viipuriin. Ja tässä kohtaa nyt käytiin ensi vuosi on läpikäyty, mitä meillä on suunnitelmia ensi vuodelle. Vähän on unelman tasolla, mutta kyllä näistä jotain varmaan saadaan ensi vuodelle suunniteltua. Sitten, että me nyt ei mitenkään rajoituttaisi, niin meillä on sitten vielä lisää suunnitelmia tulevaisuudelle, niin mä voisin käydä ne tässä nyt ihan pikaisesti läpi. Tässä oli se, mitä meillä on ensi vuonna tulossa ja sitten se, mitä meillä on ajatuksia. Ja niin kuin me on nyt kyselty tuolla chatissakin ja muutenkin, niin me otetaan kyllä siitä huolimatta koko ajan uusia ehdotuksia vastaan ja muokataan näitä meidän suunnitelmia sen mukaisesti, mitä tulee hyviä ehdotuksia. Niin kuin me on nämäkin matkat tehty nyt, mitä me on saatu ehdotuksia. Niin se, mitä tässä on tapetilla, nyt on ollut puhetta risteilystä Kemiin tässä korona-aikana. Viking Line puhui jossain vaiheessa, että he valmistelevat sellaista asiaa, mutta nyt on ollut vähän hiljaisempaa vähän aikaa. Mutta heti kun se ilmestyy ohjelmaan, niin me oltaisiin kyllä valmiita lähtemään Kemin risteilyyn. Tapaamaan Kemin osastoa muun muassa. Sitten meillä on se, mitä meillä on vähän suurempi suunnitelma. Ei tapahdu ensi vuonna, eikä tiedä sitä seuraavana, mutta meillä on Mustameren risteily haaveissa toteuttaa. Ja tässä meillä on vanha esitteen kanssa. Siinä on ensimmäisen kerran suomalaisille. Se on ollut ehkä ensimmäisen kerran, mutta se on tapahtunut MS Armenia laivalla. 1986. 4.–14.7. Silloin se on pidetty ja nyt me haluttaisiin järjestää se uudestaan. Tai sanotaanko, ei vielä ensi vuonna, mutta lähivuosina se on tarkoitus järjestää. Sitten mitä meillä on muuten, mitä meiltä on paljon toivottu, on se, että tehtäisiin Trans-Siberian junarata. Eli 10 000 kilometriä junalla Helsingistä Vladivostokiin asti. Mutta sitten siinä on toinen vähän sinne päin, olisi tuonne Siperiaan liittyen. Toinen ajatus on, että mennään Baikkalille asti, ei mennä ihan koko rataa, vaan mennään ainoastaan Moskovasta 4 päivää junalla itään päin ja jättäisiin Baikkalille useammaksi päiväksi. Ja kierrättäisiin sitä siellä junaradalla ja tehtäisiin risteily siellä Baikkalilla, se on yksi vaihtoehto. Mutta siis tämäkin on, ei ensi vuosi, vaan sen jälkeisiä suunnitelmia. Sitten meillä on tarkoitus tehdä lähivuosina ihan
kunnon matka Moskovaan. Moskovassa ei ole käyty pitkään aikaan. Niin katsottaisiin vähän uutta Moskovaa ja vanhaa Moskovaa. Esimerkiksi mentäisiin tuossa, kun on tuo Moskova Cityn pilvenpiirtäjät, niin siellä on hyvä näköalatasanne. En muista mikä noista taloista, mutta yhdessä on oikein hyvä näköalatasanne. Ja sitten voitaisiin vaikka ajella köysiradalla yli Moskovajoen ja sitten Moskovajoen risteilylle ehkä. Ja tietysti katsotaan vanhoja paikkoja, Punaista toria ja muita nostalgisia paikkoja. Tehdä tällainen uusi ja vanha Moskova-yhdistelmä. Sitten meillä, jos vielä on mitä näitä kotimaan suunnitelmia, niin meillä on tarkoitus tehdä matkaa Suvorovin linnoituksille ja kanaville tuonne Kaakkois-Suomeen. Siellä on monta linnoitusta, mikä tässä on listattu: Ruotsin salmi, Kyminlinna, Hamina, Kärnäkoski, Utti, Taavet ja Lappeenranta. Ei mennä ehkä niille kaikille, mutta tehdään kuitenkin jonkunnäköinen kotimaan kierros, jos tuntuu siltä, että jatketaan tällä kotimaan linjalla vielä lähitulevaisuudessa. Sitten meillä on vielä suunnitelmissa, että tehdään jonain lähivuonna, lähdettäisiin ei Venäjälle, vaan Armeniaan ja Georgiaan. Lennettäisiin Jerevaniin ja käytäisiin siellä Araratin konjakkitehtaalle ja missä nyt siellä sitten käytäisiinkään. Katsottaisiin Armeniaa ja sitten sieltä lähdettäisiin bussilla, ajettaisiin Mustameren rannalle Batumiin. Se tie, mikä johtaa Jerevanista Batumiin, niin se on kuulemma oikein kaunis. Mä oon mennyt sen junaradalla, mutta se autotie on kuulemma oikein kaunis. Sinä on kerran mennyt se. Sen pääsisi 10 tunnissa Googlen mukaan, mutta me ehkä etsitään sieltä pieni kaupunki tai kylä ja yövytään siinä matkalla vielä. Tällainen on suunnitelmissa. Se kyllä yövyttiin yli. Eli tässä on nyt, mitä meillä on suunnitelmissa, ja nyt tämän jälkeen mä voisin siirtää puheenvuoron Jarmolle. Jarmo näyttää, mitä on tehty. Paljon matkoja on tehty. Kiitoksia muun puolesta. Mä lopetan tämän näytön jakamisen nyt. Ja sitten sä pääset jakamaan. On sulla jako päällä? Joo. No. Laita se sieltä alhaalta se share screen. Se ei näy nyt, kun sä tulit kuvasta päälle. Pistä se kuva sinne alalaitoon. Tämä on ihan nemekiä sieltä jälleen. Toi kuva. Siellä on aivan upeat hiekkarannat siitä Narva-Joensuussa. Tässä se näkyy aikaisemmin. Paitsi ettei se hyvä uimaranta se ei ole, koska se on niin matala, sinne saa kävellä kuinka kauan. Katsotaan vaan tuota kuvaa. Jäämeren. Ai, sade. Tässä sen näkee, ettei tämä virtuaalitodellisuus ihan tässä vielä. Tämähän on koko ajan vaan todellisuudessa. Suomessa. Joo. Siellä se on saastuneessa. Ai se pitää jakaa, joo. Nyt sun näyttää, että ne on. Hyvä. Nyt taas sieltä kuvat. Siinä mä käyn elementtään toiseen. Jos näet mahdollisesti niin valmiin. No niin. Tässä äsken hahmoteltiin kaikkea tulevaa ja nyt joudutaan siihen vaiheeseen, että muistellaan vähän vanhaa. Tämä on meidän kesäretkeltä sieltä Narvasta. Ja matkaa ei ole kuvattu, mutta nyt ollaan jo siellä 14 kilometriä pitkällä hiekkarannalla Narva-Joensuun alueella. Ja Suomi näkyy tuolla kaukana. Ei ole taistelut käynnissä, vaikka on noin värikäs taivas. Itämeri oli rauhallinen. Sehän on rauhan meri. Ja ensimmäinen ilta yksi ryhmä kokoontui piknikille sinne hiekkarannalle katsomaan, että minkälaista meininkiä siellä on. Ja oli pienet piknikkivätkin mukaan. Tämmöinen väärää suuntaan mennessä tuolla noin. Aika nopeasti menen eteenpäin. Tämä nyt enemmän on tämmöistä luontokuvausta. Paikat on paljon kohentunut se Narva-Joensuussa siitä, mitä me ollaan ensimmäiseen kertaan käyty. Ja nämä omakotitalot ovat varsin viihtyisiä ja hyvässä kunnossa.
Siellä on tietysti monenlaista asuntoaluetta ja on vielä vanhoja muistomerkkejäkin entisiltä ajoilta. Tässä pari näyttöä siitä. Ja ravintolat on tuommoisia eksoottisia. Sisällä kiva ponkita sinne ja erikoinen on tietysti tämä Narva-Joensuun satama. Ja maa, mikä tuolla takana näkyy, niin se on Venäjä. Tämä raja Narvajoen yli, se vaikutti hyvin semmoiselta niin kuin leppoiselta hommalta, että siinä on pojut keskellä ja kummallakin puolella on sitten tarkkailijat, jotka valvoo rajaa ja heillä on hyvä yhteistyö siinä rajan yli. Se vaikutti hyvin luontevalta rajalta. Riippuu tietysti näistä kansainvälisistä suhteista, jos ulkopuoliset sotkii asioita, niin rajakaan ei ole rauhallinen. Onko se muuten vieläkään virallinen raja? Onko teillä raja? Se on kai virallinen nykyään. Mä ymmärrän, että virolaista siinä vähän niin kuin veti takaspäin, se oli jo valmis se homma, mutta ne on myöhemmin sopinut sen minun mielestä. Että se on niin kuin virallinen raja. Tietysti jollakin voi olla toivomuksia. Ja tässä on sitten vähän tämmöistä, kun siellä oli kiva ulkoilla ja kävellä, niin rannikkoa. Ja katsoo näitä pihoja, niin siellä on tämmöistä aika viihtyisää. Lapsillekin on vähän monenlaista kahvilaa ja pientä ravintolaa. Tässä näissä matkakuvissa nyt ei ole noita Narvan kuvia. Jos olisi toisesta setistä otettu sarja, niin siellä olisi ollut paljon enemmän Narvasta. Me ollaan tehty semmoinen kierros, että mentiin Pietarin kautta. Tultiin sieltä, nähtiin se Iivanan linna ja tultiin se ylityspaikka ja sitten toisella puolella sitä Narvan linna, Hermannin linna. Silloin nähtiin enemmän sitä kaupunkia, koska me asuttiinkin myös siellä Narvassa hotellissa. Tässä nyt ollaan sitten tässä Narvan linnassa. Meillä oli siellä siellä alakerrassa tämmöinen aika viihtyisä ravintola, vähän tämmöinen hämyinen, ettei oikein kirkasta kuvaa, mutta niinhän tulemaan pitää ravintolassa ollakin, ettei tiedä, että onko hyvä päivä. Ja nämä kopit, mitkä on tuolla, on se vene ja muut kalastustaudun säilytyspaikka. Nopeasti näppäillä, kun me kivimiehen kanssa käveltiin tuolla. Sitten tultiin näiden hautausmaiden ohi. Niitäkin kuvattiin vähän erilaisia, juhlallisia muistomerkkejä. Nämä kertoo tietysti sota-ajasta. Siellähän niin Ylintalo meni välillä länteen ja sitten idästä länteen. Ja tässä meidän hotellin edustalla seurataan tätä hääseremoniaa, mikä tuossa äsken kuvattiin. Ja tietysti meillä oli tämmöisiä yhteisiä tapaamisia tai yhteisiä ruokailuja. Tämä on muistaakseni se meidän viimeisin. Ja sitähän juhlistettiin oikein ilotulituksen, jos sitä ihmetellään tässä kaula pitkän. Ja ei pelkästään niin, että me olisi käyty siellä kylpylässä voimassa, vaan uskaltauttiin myös mereen. Tämä oli siinä mielessä aika viileässä vedessä, saa kalata aika pitkän matkan. Se on uroteko, kun kulataan tuonne aaltoihin. Ja tässä on sitten niin vähän toisenlaista meininkiä. Täällähän me vietettiin tunti tolkulla aikaa. Tässä mä kävin vain lähtiessä kuvaamassa vähän niin kuin suihkun puolelta vaatteet päällä. Siellä oli aika semmoista sopivan rauhallista, että ei ollut pelkoa tästä koronasta. Tapauksia oli tavattu vain yksi. Ja sekin oli niin kuin saatu siitä rajoitettua se homma hyvin. Oltiin niin kuin turvallisessa jutussa. Mikäs tuosta niin kuin vilahti? Aha, siinä kävellään jonnekin. Todella miellyttävät oli nuo kylpyläosastot. Siellä oli 8 erilaista saunaa ja oli paljon ja kaikki ulkona ja muuta mukavaa. Se oli niin kuin semmoista rentouttavaa oleskelua pitkien kävelyreissujen päällä. Sitten me tullaan sieltä paloreissulta, niin tämä on kai Sillamäen kohdalta tämä tuo. Se oli monenlaisten tarinoiden kaupunki se Sillamäki, koska siellä oli nämä ydinfyysikot neuvostoaikaa ja se oli suljettu kaupunki. Tämä on erikoisen näköinen katukuva tässä, kun on tämmöistä kivan näköistä sepelikiveä, mutta tähän oli, niin kuin tehtiin yksi semmoinen keskeinen pääkatu ja siinä tehtiin asfalttia justiin. Me oltiin vähän kiertelemään bussien kanssa. Tässä on tämä Sillamäen maisemaa. Näkee, että se on aika tyylikäs arkkitehtuuri.
yhtenäinen homma ja upeasti aukeaa tuonne merelle. Ja siinä sitä vähän ihmetellään. Jos menee, niin tämän muistomerkin ainakin näkee. No tässä me ollaan jo Tallinnassa, että hypätään vähän niin kuin ajomatkaa. Se on hyvin kaunis se rantatie, joka johtaa tänne Narvaan. Itä-Virohan ei ole suomalaisten semmoinen pääkohde, me enemmän mennään länteen ja etelään. Mutta tosiaan niin siellä Narvassa olisi paljonkin näkemistä. Siellä on kartanoita, siellä on luostareita, siellä on monenlaisia. Kuka se oli se oiva Pohjaranta vai mikä se meidän erikoisopassa oli? Joskus ollaan käyty Kalle askettelijan siellä kartanollakin katsomassa hevosia ja muuta. Oivaa näitä erilaisia paikkoja. Tässä Seljankaan me Tallinnassa nautittiin. Lasituulista. Jos tuuli ei vienyt, se oli vähän tuulinen päivä, se oli hyvä, että oli tuollainen annostus. Ja laivalla sitten yllättäen muumi tuli ja otti meidät vastaan. Toivotti tervetulleeksi kotiin maahan. Silloin tämä matka päättyi tähän. Tämä Oiva Pohjaranta ottaa suomalaissyntinen henkilö, joka on kattolisoitu Makedonisten pitäjä siellä Narvassa. Hän järjestää matkalaisia ja toimii siellä. Eihän tässä nyt tällä matkalla joutunutkaan, koska ei meillä ollut varsinaista turistiohjelmaa siellä, vaan oltiin ainoastaan sitten keskityttiin tämmöiseen hyvinvoinnin kehittämiseen siellä spa-meresuussa. Meillä oli ainoastaan kaupungissa yksi käynti, jolloin käytiin siellä illallisella siellä Narvan linnan ravintolassa. Aina me ollaan vaan matkalle lähdössä tässäkin. Tämä on semmoinen vakiopaikka, jolloin lähdetään penniä edestä tuossa Rautatien torjunta. Siinä Aleksis kivi katseli. Mietteli aina kysytään, että kumpaan käteen Aleksis kivi nojaa siellä, niin sitä pohditaan, että kumpaan käteen se on. Oikea vastaus on tietysti, että ei kumpaankaan. Kädet yletään niin kuin sylissä. Mutta sen me ollaan monta kertaa sitten todettu, että muistetaan hyvin. Ja tämä on ollut yksi semmoinen linja, millä me ollaan kulkut PS-bussissa kyykyttänyt meitä hyvin kauppaan. Ja ensimmäisenä kohdattiin tulli. Ja tässä näytetään minkälaista meininkiä raja-asemalla. Ja sen jälkeen ollaankin jo Viipurissa. Tässä meillä oli kiire, kun meillä oli pitkä matka. Tehtiin tämä Sotsin matka junalla. No Viipurin linna. Siellä on Pyöreäntornin Hämärässä. Siis ei Viipurin linna, vaan Pyöreäntornin Hämärässä tässä niin tämä toisessa tunnelmassa. Ja sitten me ollaan jo vähän niin kuin menossa sinne juna-asemalle päin tässä, niin vietetään vähän aikaa vielä. Ja nyt oli erittäin positiivinen kokemus tämä juna. Hyvin moderni, hyvin toimiva. Ja jos puhutaan tuosta kierrätyksestä ja muuta, niin siellä oli kaikki lajittelupisteet niin kuin erikseen. Ja mikä tietenkin on niin kuin mukavaa, että siellä oli siistit vessat ja suihkut ja tämmöiset. Ja aika tilavat oli ne makuvaunut, missä matkustettiin. Siinä oli melkein TP-romantiikkaa. Äkkiä päästiin näiden sivuilta ja niitä juttuja. Niin joo, tässä oli tietysti mukava tämä, että kun pysähdyttiin siellä asemalla, niin ne on vähän samantyyppisiä nämä asemat. Siellä lukee Vaksaa, lukee tuolla ylhäällä. Mikäs tämä kauppa? Tämä on Vorones. Vorones. Joo. Siinä meillä oli pieni pysähdys. Ja jotenkin jäi mieleen se, että miten tämä historia ja muut hommat, niin kuin, että tämä junahan koukkasi pikkusen Ukrainan puolella. Yöllä me ei tiedetty sitä, että se meni. Kun kartasta katsoo, niin se ratakulki siellä. Ei, nyt meni katos, tätähän on nyt vielä paljasta. Ja aina, missä me matkustellaan, niin me sitten seurustellaan ihmisten kanssa ja tutustutaan ja vähän niin kuin otetaan selvää, että mitä kuuluu tässä keskustelussa. Sitten ollaan vakavana tuolla vaunussa, taas jatketaan matkaa. Ja pysähdysten aikana käytiin vähän happea ottamassa. Semmoista hyvän tuulistaan joukkoa tuossa näkyy olevan. Joo, no,
nyt näytti tästä vähän ravintolan palvelun. Tässä niin kuin kysytään, että mitä tilataan. Koska vastaan. Mä pikkusen pistää vauhdikkaammaksi, että ehditään katsoa niin kuin enemmän. Nyt ollaan jo perillä. Sotsin rautatiellä. Meillä oli bussi vastassa ja me tehtiin pieni kiertoajo. Kierros siellä kaupungilla. Tässä on tämä puisto, hyvin puisto ja lastenpuistokin. Sitten siinä on komea tämmöinen aiheteos. Siellä on kaikenlaista kivaa ihmeteltävää. Ja lapsille on tultu veneitä, niin siellä on kehitetty näitä tämmöisiä erilaisia linjoja mempeitä, mitä voi laittaa käyttää. Sitten on ollut semmoisia jotakin merkkihenkilöitä istuttamia puita tässä. Siellä oli tietysti nämä olympiatunnukset näkyy vielä hyvin. Siellä on nyt näitä, mitäs nämä oli nämä Putinin motoristit, nyt se voi olla sellainen pyörä. Yleisöllä. Näkee, että siellä on kaikenlaista vielä vempeleitä. Täällä on semmoisiakin vempeleitä, mitä ei täällä meillä harvoin näkee. Ja tässäkin on tämmöistä vanhanajan tyyliä. Ravintola. Siinä Petteri Panikko on mieleen tästä. Ja ei se ole. Oli vaan mieleen siitä kun elokuvasta. Ja sitten nämä satama-alueet on täällä Sotsissa. Se koko ranta. Ja sitten veneet on vähän samalla kuin Monakossa ja monessa muussakin maassa ja Suomessakin täällä meidän kesällä näkee upeita veneitä, niin samalla näkee tuolla Sotsissa. Ja ne kadut oli tämmöisiä rauhallisia katuja tässä. Yksi innokas turisti ottaa kuva toisesta turistista. Ja näkee, että oli vähän tämmöinen harmaa, mutta kuitenkin kiva ilma. Silloin kun ei sadannin mukana. Mikäs tää paikka on? Matsasta. Siinä on sen perustaja. Rikkivetti kylpylä. Ja sitten tässä tuo hunajamiestä kiinnostaa aina hunajakauppa. Meillä on pari semmoista hunajamiestä meidän porukassa. Ossi on toinen ja Leskistä Raimo on toinen. Ossi nyt enää. Ossi on entinen. Leskistä Raimo on aktiivinen. Se on matka muistuttaa vähän tämmöistä kemikkovaihtoa. Joo, siellä oli sitten sirkusesityskin heti melkein alkuun. Osa porukasta ehti sielläkin vasta nauttimassa. Sen sirkushan on parasta tuolla, kun se kertoo siitä, että miten miten niin ne perheet voi. Siellä on lapset on innokkaina ja parhaisia vaatteisiin koetaan, että ollaan niin nauttimaan monikulttuurisesti sirkusohjelmasta. Tämä on tämä kuuluisa näköala palikka siellä Sotsilla ja ja siinä oli matkalla sinne, että joltakin merkkihenkilöiden huviloita. Me käännettiin siitä ohi. Aikaa kaikki. Ja tässä otetaan rennosti. Siellä näkyy Sotsi. Keskus. Sotsihan on, eikö se ole Venäjän pisin kaupunki? Se on niin pitkät rannikko, että siihen kuuluu niin paljon alueita. Ja kuuluu kaikki uutta sinne opas. On hyvissä väleissä. Ja sitten niin vuoret näkyy tuolla kaukana. Kaukasus kaukana siitä. Ja meidän Pajalasta. Samovarin tunnelma. Aina kun on tilaisuus, niin kannattaa vähän levättää ja nauttia. Aika upea, hyvä paikka oli tämä ravintola tuossa. Mä ostin sieltä sitä Zornean Plasan tullut ja se on vieläkin korkkaamatta. Mä odotan vaan, mitä on sopia tilaisuus. Tämä on semmoinen paikka, missä matkalla pysähdyttiin. Eikö niin? Ei kun täällä mentiin katsomaan näitä putouksia. Putouksia ensin ja sitten mentiin syöntiin kaupan sellaisessa ravintolassa.
Se oli aika jännä paikka. Sitten siellä oli tämmöistä kalkkiperäistä toi kallio, että sen takia ne purot ja muut, niin ne saattaa olla semmoisia niin kuin valkoisia väriltään, kun siitä kulkeutuu sitä kiviaineesta. Luulisin, että se Mustameri olisi vielä valkoinen meri, kun sinne ollaan vuodetaan tämmöistä vaaleita vettä. Me ei menty sinne ihan huipulle, mutta oli meillä yksi henkilö, joka kävi ihan tuolla niin kuin latvoilla katsomassa, minkälaista siellä on. Hän myöhästyi vähän meidän ruokailusta. Me oltiin ehditty aloittaa jo paikalla. Mitäs me syötiin? Se oli jotain perimiä. Ei ollut pelmeneitä. Viikaleita. Viikaleita, joo. Joo, niitä otettiin mukaan. Joo, saatiin. Ne oli tosi hyviä tuolla ulkona. Ainahan ruoka maistuu ulkona syödä. Korppi, joka oli siellä häkissä. No niin, nyt tultiin Aarlieriasta. Onko tämä juna-asema? Joo. Ei ole Kaltakin rautatiessä. Se on just joo. Nyt ollaan menossa taas näin pohjaan. Mä tapasin takaisin vielä, näitä katsotaan toi. Aika moderni homma. Tämmöisiä oli niin kuin matkan varrellakin vähän saman tyylisiä, taas kun mennään sinne noin talviurheilukeskukseen. Olympiapaikoilla. Komeen näköinen joen varsin, mitä seuraten meillä meni. Siinä meni moottoritie ja sitten rautatie. Kaikki oli ihan uutta. Ja nämä rakennuksetkin, mitkä oli rakennettu tuonne, niin joskus muistatte, että oltiin nyt maistamassa munahinaa. Ja vähän muutakin maistettiin. Siinä oli juuri. Sieltä katsotaan, olisiko tässä ainakin hyvällä tullalla siinä. Tässä maistetaan, joo, nuoret naiset nappailee. Seijakin. Se on aika hyvä. Munajalla on maustettu, niin se on siellä hyvä. Tässä me luokkailtiin tässä paikassa. Tässä on tämmöinen ryhmäkuva. Tosiaan se juna kulki siinä. Nyt ollaan jo siellä. Mikäs tämä on paikainen Krasnoja? Se Rosamuutokissa. Siellä oli 3 kaupunkia, että käytiin varmaan Rosamuutokissa. Joo. Joo, just se on. Mentiin sitten vähän korkeammallakin. Se oli taas uusia kaupunkeja. Joo, täältä lähdettiin Pöytselikaavasta vuoresta. Ne oli kyllä, laitteet oli viimeisen päälle. Euroopassakin kiertää, niin samanlaiset päälle. Tässä on valmistunut tämmöiset lähtöpaikat sitten niin valmistelussa. Mahtavat oli maisemat, ja se oli kyllä hyvä hengittää tuolla. Tässä on tämä Espoon Ahopankki. Ja nythän ei ollut mikään laskettelukausi, eli tämmöinen välikausi, mutta se kuitenkin oli semmoisia vaeltajia ja sitten oli semmoisia niin maastopyöräilijöitä, pyörille laski mäkeä semmoisia reittejä. Se on joku kilpailukin alkamassa, sinne tuli aika paljon porukkaa osanoittajia kisaväessä. Oliko heillä ei kuusikymmentävuotiaissa enää päässyt ilman? Emme tajuttu, me maksettiin, autetaan vähän, jos on pulassa. Niin. Ei, niin oli sama systeemi kuin Italiassa. Eläkeläisetkin pääsi, joo, sai vähän alennusta, mutta mä tiedän, että siellä... Tuolla pääsi ilman. Se on hyvä, kun niillä on sitä öljyä ja kaasua, niin pystyy niin antaa tämmöisiä hetkiä. Oli huipulla, oli lunta ja sitä oli niin kuin tummia pilviäkin oli tuolla taivaalla, että olisi voinut olla niin kuin talvi ja kesä yhtä aikaa tai saman retkellä. Siinä oli opasta. Joo. Tietysti tätä Sotsin olympialaisissa tuli hurjan kalliin, mutta ei ole yhtään ihme, kun siitä monta kaupunkia tehtiin ja kaikki nämä laskettelukeskukset ja muut, niin ne oli niin uutta suunnittelua. Semmoista Venäjällä ei vissiin olekaan. Mutta niin kuin silloin ainakin paras varmaan nyt, kun se on niin moderni.
Siellä kun mennään vielä korkeammin, seuraava korkein puoli, niin Vittan on oikein helppo. Ja menee tosi paljon. Ai jaa, aha. Ja ne ranskavat, mutta ne korkeimmin puolella väittää. Joo, sitten tietysti kato, täytyy tuon huollonkin pelata tällä ne rinteet kunnostaa ja kaikki vehkeet. Siellä oli kalustoa huollossa. Sai tiketteja. Kyllä nämä maisemat oli semmoiset, että oli kiva kyllä ne nähdä paikan päällä. Ja sinnehän nyt sieltä Aaperista tuolla junallakin pääsee ihan näppärästi, että sinne ei välttämättä tarvitse sitä busseja, jos kulkee niin niille paikallisilla vehkeillä. Jos isompi porukka on näin sen mukaan, kun yhteensä parantaa yhteen. Ja nämä tämmöiset erikoiset talot on semmoisia, että on eri puolelta niin kuin Venäjää, eri paikkakuntia, niin tosi symboli. Tässä piti olla toi pyöreä torni jossakin. Se siellä kuitenkin oli. Junan kulki tyylikkäästi tuossa ja maisemat oli. Tulkis me takaisin tähän Karhupylmään? Aika hyvän näköistä. Joo. Sitten tultiin takaisin nyt Haageliin. Tämähän on sitten tämmöisiä erikoisia rakennuksia. Nämä kaikki rakennettu kanssa uusia. Sirius. Sanotaan ne mummot, jotka lähti niistä vanhoista taloista, oli tyytyväisiä, kun ne pääsivät noin uusiin. Tämä on nyt tämä Formula-rata. Se lisää tietysti tämän Sotsin tunnettavuutta. Meidän jokeritkin pelaa siellä KHL ja kohtaa Sotsin aina. Kauden aikana muutaman kerran. Ja silloin kun oltiin 16, niin osa meidän porukasta kävi siellä jääkiekkoissa Sotsin jokerit. Ei, ne piti mennä, mutta se olikin just Helsingissä samaan aikaan. Se oli niin päin, joo. Ne joutui vähän muuta katsomaan. Oli se joku muu. Joo. Tässä on tämä rata, että melkein tuossa me ajeltiin bussin kanssa rata ympäri. Ja mikähän nyt tuolla erikoista aina, kun Venäjä menee, se on myös ihmevehkeitä. Kyllä olen nähnyt Saksassakin tämmöisiä samanlaisia, niin tämmöisiä yleisiä, mitä ympäri eri maissa niin olevia. Tämä on Olympiapuisto, niin siellä on kaikkien mitallistien nimet on noissa laattoissa. Siellä on lapset leikkineet olympiarenkaissa, se on mukavaa siinä. Siellä löytyi kyllä Suomen jääkiekkoilijoiden ja hiihtäjien ja muiden nimiä. Tarkkaan katsottiin niitä. Jos tästäkin suureltaisiin, siinä oli suomalaisia tuossa. Tässä on nämä symbolit. Tuolla näkyy tuo Joutsen, joka oli olympialaista tunnus. Renkaat siellä oli joka paikassa olympiapuistossa. Tämä on sitten paraolympialaisten tunnus. Oli komeen näköinen iltavalaistuksessa ja vielä päästiin sitten katsomaan, tai ihan tarkoituksella mentiin katsomaan tätä vesishouta. Tästä voisi nähdä, että miten mahtavaa. Tästä ei kuulu se musiikki. Siellä oli upeita kappaleita, siis niin kuin ihan klassista musiikkia, kansanmusiikkia ja semmoista, mitä suomalaiskin tunsi omia juttuja. Niin siinä oli aika hyvin suunniteltu se ohjelma. Ja koko ajan se tuli lisää väkeä, kun siellä oli niin kuin muutama tuhat ihmistä seuraamasta. Esitys mahtui hyvin sinne kentälle kyllä. Ja nämä kaikki tietysti suihkut meni musiikin mukaan. Semmoiset niin just silloin, että ne nousi ja laski sen mukaan, kuin miten musiikin rytmi oli ja tempo. Tässä on meidän matkailisia kanssa, niin Rantakadulla nautiskella. Sitten oli tuommoinen, missä voi mennä ottaa nuo ylimääräiset ryhmät pois varpaista. Ne kalat voi taas pistää vain varpaat tuommoiseen altaaseen, niin näykkii sen ylimääräisen Rantakadun tunnelmia. Pari semmoista, niin kuin, jotka kivettyvät
ja ihmettelin paikallekin alkanut. Missä on kovanäköisiä kurssiseuromiehiä. Käydäänpä tulla. Aika hienoja vaatteita. Nyt on joka puolella siellä, missä on merta, niin siellä on hienoja vaatteita. Se voisi laittaa vaikka Facebook-kuvaksi. Ja tässä on tämä meidän maailmanpaikka, joka on öljyputken rakentanut tuolla Lähi-idässä. Ja me ihmetteltiin, että minkä takia hänellä oli niin 2 tuommoista mukia oli tilannut samalla kertaa. Sanoi, että tämä on just sopiva määrä. Oppinut maailmalla, että mikä on hyvä määrä. Ja sitten siellä on tekniikkaa, että minusta käytiin katsomassa elektroniikkakaupassa. Siellä on kaikenlaista aikaista hommaa. Tämä oli sitten hunajakauppa, sitten tietysti piti mennä sinne. Siinä oli jos jonkun näköistä tuommoista hunajahommaan liittyvä erikoistarina. Tässä oli meidän hunajatyttö, joka palveli meitä siellä myymässä. Tuossa on tämä Ossi on siinä tekemässä kauppaa ja kyselemässä ja siellä valopuoleen näkyy takana peilissä. Mä otin vähän mallin siitä kansainvälisestä miehestä ja 2 on kyse kuvakin. Tässä on näitä symboleja, niitä löytyi sieltä. Tuossa pari sellaista ohikulkijaa piti vähän neuvoa käydä kysymässä, mistä päin sitä ollaan Sotsiin tullut. Moskovasta. Tämä sesonkiaikahan mulla oli, että enää niin se turismi oli aika hiljasta. Se olikin tavallaan toisaalta kiva, niin silloin oli niin rauhallista paikkaa. Tietenkin kaikki menomestat oli vähän niin kiinni. Jos sellaista olisi kaivannut. Tässä kuitenkin mennään ja tullaan. Toiset tulee vastaan, toiset menee eteenpäin. Päästiin maisemiin sieltä meidän hotelli-uimalta, tai sieltä hotelli. Tuossa oli se, että tulee uudestaan vielä, mutta tämä on joku yöhuus. Tämä on se enää jotakin ollut semmoista. No ei ollut ruuhkaa parketilla, sitä tyylikkäämpää mennäkin. Siinä on ahti. Nyt ollaan tuossa uima-altaalla. Siellä oli vesi oli yli 25 ja se oli suolasta. Pysyi hyvin pinnalla. Siinä mielessä tuli aluksi vähän erikoiselta, mutta sitten se tuntuikin hyvältä. Puhdastahan se oli ja kirkasta. Tämä on se Helmi-hotelli. Onko tämä Tsemsuusina vai Semsusina? Tsemsuusina. Tsemsuusina. Tiedetään, kuinka monta vierailijoita on tällä? 1000. 1000 huonetta. Joo, on yli asukasta. Tämä on sisarhotelli sille, se olikin jalkahotelli. Se kun oli yhtä aikaa kuin suomalaiset maat. Tämähän on nyt niin nykyaikainen, se olympialaisia kunnostettiin. Eikö tässä ollut monta tähteä tässä? Se onkin palvelut sen mukaan. 4 tähteä. Reinon ryhmälle oli tehtänyt viestejä. No, siinä rantakatu. Mulla on tämmöinen pusero tässä päällä. Mä ostin tämän sieltä Sotsista rantakadulta. Mä ajattelin, laitan sen päälle sen takia, että on vähän muistia mieleen. Toisaalta näkee, että on hyvä laatuista, kun on vielä se. Ja sitten tyttären tyttärellä semmoinen Sotsin pipo, joka oli suosittu. Napitkin, sitä me mietittiin, että mitäs toi mahtaa olla suomeksi. Niin paras arvaus oli se, että se on vetoketju. Se tietysti tarkoittaa jotain tämmöisiä pikkupalojen hetkuja tai mitä. Mitä se on? Juomia. Napitkin, niin just juomia, joo. Napitkin. Että ei niissä vetoketju. Ja sitten, mitäs tässä nyt herkutellaan sitten? Taitaa olla vähän niin kuin lähdetunnelmia, niin olikin. Oli paljon matkaa. Nyt ollaan Moskovassa jo. Tämä junamatka meni nopeammin. Ei ole yhtään junamatka. Mutta tuossa näkee, miten on niin kuin valot.
Moskovan valo. Oli vähän erilaista kuin jotkut muistaa. Vieläkin tuolla uimahallin saunassa, niin porukat on käynyt joskus, niin muistan, että ei ollut valaistusta kauan. Niin tässä on ollut pitkä matka, kun me oikaistiin sitten sinne. Ja nyt ollaankin onnellisesti Helsingin päärautatieasema. Kiitos matkaseurasta. Muitakin kuvia on katsoa, mutta ensin pitää katsoa tietenkin kello. Joo, tässä on nyt oikeastaan. Lopeta siinä. Rinnalla olisi varmaan paikalla olevilla tai sitten tuolla niin netissä olevilla, niin jos ihmisillä on kysymyksiä tai esityksiä, niin nyt voitaisiin niitä käydä läpi tässä. Niin, Jukka. Sitten. Sen Sotsin, niin olisiko mahdollista, että se olisi samaan aikaan kuin formulakihat? Syksyllähän ne on, en muista ollut, koska ne on samatkaan syksyllä, niin voisiko se järjestää siihen? Joo, muuten, tai siis voi, mutta se on silloin kalliimpia ne viikot aina, milloin on formula. Sen takia me on valittu se muuhun aikaan, mutta kyllä totta kai voi. Ei. Se on kuitenkin halvempi, jos täältä lähtee erikseen. Joo, normaali matkan kohdalla vaikuttaa tosiaan aika suuresti siihen hintaan. Vielä tässä on Käkisalmen markkinat. Jos mennään Käkisalmelle, niin voisiko mennä markkinalle? Vai nostaako sekin hintaa? Ei se varmaan hintaa nosta. Se on eri vaan, että siellä voi olla vähän markkinat vähän joka päivä. Mutta jos siellä olisi joku tapahtuma, niin tietysti sitä voisi ajatella sitä päivämäärää sen mukaan. Se on kyllä totta. Niin tuo Käkisalmi Ikora-matkaan, niin tosiaan siellä Ikorassa on siis paljon muutakin kuin se formula-rata, että sehän on ihan tämmöinen erityisesti talviurheilukeskus, mutta ja sitten siellä on ihan uusi hotelli. Ja sitten se, vaikka meillä alun perin olisi tarkoitus yöpyä Viipurissa ja nyt oltaisiin siellä Ikorassa, eli nämä painopistettä vähän siirtyy sinne, niin joka tapauksessa Viipurissa olisi riittävästi ostosaikaa, vaikka siellä ei yötä oltaisikaan. Ja Helsingistä lähdetään 3 päivän matkalle silloin, kun Käkisalmeen mennään. Täältä ei kannata 2 päivän matkalle lähteä. Voisiko sinne päin kysyä, että näkyy sitä hyvin ja haluaisin vielä katsoa jotain. Reino, saat nyt äänessä. Jos ei ole nyt kysymyksiä, sitten onko sinulla siinä ne viime syksyisen Pietarin risteilykuvia? Ne voitaisiin vielä katsotaan ne. Mä lopetan tämän meillä oli viime syksynä pikkasen tämmöistä ruuhkaa, kun oli tämä juhlavuosi ja juhlat ja sitten tämä järjestettiin se risteilykin siihen, ja joka kaiken lisäksi vielä onnistui ihan hyvin. Että. Mikä tämä luoto on, mitä te näytät aika usein? Oletko käynyt tuolla? Mikä? Tuo luoto, mitä te näytät aina tuolla kuvassa, niin oletko käynyt? En vielä. Missä se on? En tiedä, se on ihan toi, antaa toi koneen oma. Se on koneen joku lempimaisema. Niin nyt sä voisit jakaa tasaisesti. Reino, minä sinun suosikki vaivas Viipurissa Korolenkon. Minä luin semmoisen Korolenkon kirjan, missä oli sen kohtia kertomuksia. Hän oli aika usein vankilassa ja hän oli yhden novellin kirjoittanut siellä Igi-Ihanassa Visni Volotsikin vankilassa. Niin, jossa me olimme silloin yhden yön siellä Visni Volotsikin kaupungissa. Siellä on vankila ja tämä Korolenkko oli siellä. Mulla olisi aika hyvä kuva, jos olisi Moskovan kuvia. Siitä olisi aika hyviä.
Ei tarvitse katsoa sitä jokiristelyä, katsoisi vaan kun me ollaan siellä kaupungissa. Se on oikeastaan sama, mitä näitä menneitä, että joo. Kyllä. Että nythän tässä on nimenomaan, kun tässä on tämän vuoden osalta on aika paljon tämä matkailuavartaa ollut tämmöistä niin pelkkää nojatuolimatkailua, niin tässähän nyt sitten joudutaan miettimään sitä, tai itse kukin on joutunut miettimään sitä, että millaista se on, kun ei pääse matkustamaan. Eli tämä vartuminen tulee niin kuin sitä kautta, mikä merkitys itse kullakin on matkustamisella ja niin edespäin. Ja kyllä se omakohtaisesti voi todeta, että aikamoista aukkoa se niin kuin jättää. Äsken tultiin rautatieasemalle ja taas niin kuin ollaan lähdössä rautatieasemalle. Mikkala purotti siinä ja siellä oli pistetty peittoa korville ja mentiin viikkoja ohi. Onko tämä nyt sen näköistäkin kun oltaisiin Moskovassa? Näyttää Moskovassa. Joo. Ja sitten meillä oli vähän tämmöistä. Nyt on niin kuin Moskovan kuvia. Tässä, kun suunniteltiin, että sinne pitäisi mennä, niin olisi se kiva mennä sillä lailla muutenkin kuin kuvissa. Sitten jos sinne kuvia siitä Petrostavasta. Joo. Eli se on kiva, kun Joo. Mä en nyt laittanut tähän mukaan, kun mä ajattelin, että ei mahdu kaikki. Siitä on tosi hyvät kuvat siitä Petrostavasta. Tässä näkyy näitä Moskovan sieltä Punaisen torin kukoista. Tässä oli, niin joo, tämä turismi oli tässä vaiheessa vähän sellaista hiljasta, että tämä tämmöinen värikkään näköinen opas, niin se oli hyvin tunnettu monen ryhmän osalta, että hän hoiti kaikki nämä suomalaiset opastukset tuossa Punaisen torin kukoissa. Oli semmoinen tässä on varmaan tuttuja rakennuksia. Näitä näkyy. Tässä on, mikä se oli se lentäjä, jonka vastoin. Tämä jotenkin näytti pieneltä, se on kuitenkin niin iso tori. Niin, tämä on sieltä mauseluomista. Aina pitää kuvata näitä, kun ajatellaan, että minkälaista on niin Venäjällä, että onko se niin siistiä, niin se on tosi siistiä jännä. Nykyaikaa sielläkin. Ja ainakin näissä isommissa metropoleissa. Aika nopeasti menen, että sitten mennään katsomaan paikan päältä tarkemmin. Siinä oli jonoa sinne niin Mauseluomiin. Tässä oli tämä kuuluisa kauppa. Mun tavaratalo. Aika hieno näköistä. Niin. Siinä niin voi katsoa, minkä näköistä auto on. Ja ainoa mikä tuossa, kato, tässä oli yksi sellainen kiinnostava juttu, kun meilläkin on nuo tupakat tuolla niin piilossa. Täällä on sama juttu, että sielläkin pitää osata toivoa, mitä haluaa. Siellä lentäjän nimi on se Matias Raini. Rusti. Matias Etelinen. Matias Rusti. Joo. Mikäs tää? Lentäjän galleria. Niin, se uudet puoli. Niin. Siellä on se vanha puoli. Ja sitten taas se uusi. Joo. Tämmöisiä me ei ole ehditty katsoa käymään, mutta olisi niin hienoja juttuja. Joo. Niin tämmöisellä kiertoilun aikana, niin nyt täytyy katsoa vähän mitkä on niin polttoaineen hinnan. Tuolla on tätä modernia kaupunkia. Tämä oli se puisto, mitä me kierrettiin, että meidän piti mennä sinne vuodelle. Että se on näköala. Kyllä Moskova oli sellainen paikka, Moskovan metrot ja kaikki semmoista erikoista. Tunnistitteko rakennuksen?
Tämä valkoinen talo. Kori. Sitten poikettiin tämmöiseen 1000 sisällä vielä otettiin muutama kuva. Taidetta ja tässä on tämmöinen omat pöydäksi sieltä tämmöinen. Tämä ikkunasta tuottu sinne ulospäin. Ei oltu, kun me jatkettiin sitä matkaa. Me tehtiin niin päivällä vähän kiertoista. Tässä mä kanssa kuvasin näitä aina tämmöisiä tärkeitä kuvia. Siistiä on. Näiden hommihan pitää toimia silloin matkailijan tyytyväinen. Borssia on nautittu täällä Hermannin kerholla ja sitä nautittiin täällä Montoissa. Tämä sitten jatkuu sillä lailla, että jos haluatte katsoa, mä voin nopeasti näyttää tämän matka tuolta Moskovasta Pietariin jokiristeen. Niin, seuraavan kerran joo. Meillä on paljon katsottavaa seuraavassa kerrassa. Parempi jättää jotain, ettei pitkästytä. Kiitoksia mielenkiinnosta ja mä en tiedä, miten kellekin nämä kuvat on näkyneet, miten on pystynyt katsomaan omista laitteista. Joo, hyvin. Joo. Nyt on tullut palautetta sieltä. On kehuttu, että on näkynyt hyvin. Kehuttu ei ole. Mutta ei haukuttu. On huuli pyörillä ja silmät rapittain katsottu. Matkoja toivottu esimerkiksi eteläiselle Venäjälle. Sinnehän me mielellämme lähdemme. Täällä oltiin muutama vuosi sitten siellä Sorovitsissa, jossa käytiin mitä tuhatta vuotta ennen hajavasti maailmaa. Ollaan yötä katsomassa ja Kulkulassa. Elämän on ennen paikka historiassa. On reagoitusmatta, että oltiin Lotokoranista. Ikämikä on siinä keskellä elämällä tämmöinen ultralainen hauta. Hänelle mitä vaan. Ja tämmöisiä kippaloksia. On ikinä ollut niin vaan yhdenkin puolesta, oli varmaan 100. Imperial hotellin nimiteli kyllä, että se on varmaan tarjolla. Joo, laitetaan työlistalle. Tuosta hotellihuoneesta tulee mieleen sellainen vanha juttu, kun me oltiin arkkitehtinäyttelyä purkamassa Leningradissa. Ja sitten mun yksi työkaveri oli voittanut just matkan meidän työpaikan arpajaisessa ja mä tiesin, että hän asui Pulkovossa ja me osettiin Euroveiskaassa. Jostain kumman syystä me oltiin saatu semmoinen iso sviitti, että meillä on niinku flyygelit ja monet makuuhuoneet ja työhuoneet ja muuta. Ja sitten mä hain sen mun työkaverin, kun se oli yksin sen reissu, ja mä tuon Pulkovoskaan, että hain sen sitten Euroveiskaan ja me tullut tutustumaan meidän huoneeseen. Hän ihmetteli, että miten tämmöisen huoneen, tämä meidän osaston entinen jäsen, joka ei enää joukossa, mutta on paljon Venäjää kiertänyt ja tuntenut, hän sanoi, että kun sinäkin liityt puolueeseen, niin sitten pääset tällä puolueeseen. Siinä meillä oli vähän naurussa pitämistä. Joo, tässä on. Kato, mä voin näyttää. Joo, kato, kun tässä on hieno systeemi. Tämä on tällainen, että tästä kun mä painan näin. No, niin kato tossa. Niin se. Me laitetaan toi nauhoitus poikki. Joo. Kiitos hei. Niin. Ota vielä. Niin,
sitten jos tässä, niin se todettiinkin, että Venäjällä näitä matkakohteita ei tarvitse edes kauheasti olla niin kuin Venäjän tuntemusta tai mielikuvitusta, niin matkakohteita löytyy kyllä enemmän kuin yhden ihmisen elinkaarelle, vaikka joka vuosi matkustaisi vähän aktiivisemmin kuin mitä tänä koronavuonna ollaan päästy matkustamaan. Vaan niin kauhean iso maa, että nämä lähialueet, Karjala ja Pietari on ollut monen kertaan, kun muualle lähtee, niin sitten tulee 1000 kilometriä lisää. No se tarkoittaa sitä, että niin matkojen kestot pitenee ja sitten ne tutustumiskohteet kuitenkin vähenee, eli koska se ajasta niin paljon menee niihin matkustamisiin. Mutta kyllä siellä nykyisin pääsee lentää junalla, pystyy matkustamaan kyllä pitkiäkin matkoja. Mutta se nyt jää nähtäväksi sitten, että miten tässä edetään. Että kaikki nämähän on nyt niin kuin itsestään selvää kaikille sekä täällä että toivon mukaan vaan myöskin sitten siellä kotikatsomoissa, miten tämä koronahomma tässä nyt etenee. Niin täytyy hengissä olla varausta ottaa huomioon. Sehän on nimenomaan matkailualaa ylipäätään, silloin kun puhutaan noin yleisesti, niin tämä koronapandemiahan on kaikki eniten niin kuin koskettanut matkailualaa. Se on mielenkiintoista nähdä, että minkä näköisiä kaiken näköisiä vaikutuksia tällä on maailmanlaajuisesti matkailuun ja ainoastaan nyt sitten ja myöskin meidän Suomen matkailuun. Ja joka tapauksessa ajatus on semmoinen, että tästäkin selvitään ja edelleen lähdemme. Minulla oli 3 Italian matkaa että omaa linjan kautta ja minä aina etin sen etumaksun sinne ja että minä pelkäsin, että saanko mä kun ne radiossa, että aivan maata ei ole saanut sitä takaisin, mutta mä kävin koneelta katsomassa, että kyllä ne oli maksanut sen. Oma linjan on vielä ne verran varakaisesti sieltä maksuun pois. Minä olisin 20 päivää mennyt Sisiliaan, mutta eikö sinne nyt mennyt. Mutta sitten jos me ollaan niin kuin tässä vaiheessa iltaa, niin sitten me aletaan kyllä katselemaan sitä, että jos rupeamme juhlallisiin päättäjäisiin, eli vanhan neuvostotavan mukaan tietysti olisi pitänyt silloin kun tilaisuus avataan, niin julistaa tilaisuus avatuksi ja sitten on tietysti tämä vanha tapahan on myös, että julistaa tilaisuus päättyneeksi. Ollaanko me nyt tilanteessa, että me päätetään tämä tilaisuus ja sitten lähdemme niin kuin odottelemaan, millaista on tulemassa. Meidän osalta, siis osaston osalta, niin heti kun tietoja tulee siitä, että matkustamaan ja nimenomaan puhutaan nyt matkustamista Venäjälle, niin siitä me kyllä aika hätäisesti ja aktiivisesti lähdetään sitä tiedottamaan. Ja tässä oli nyt sitten se, että jos nyt ei ulkomaille päästäkään matkustamaan, niin meillä on kuitenkin ajatuksia sitten korvata niitä näillä kotimaan retkillä. Saattaa olla, että niitä kotimaan retkiä järjestetään siitä huolimatta, vaikka ulkomaallekin päästäisiin. Mutta todennäköisyyshän on se, että tässä nyt alkuvuoden aikana ainakaan tuonne Venäjän puolelle ei olla matkustamassa. Se näyttää siltä osin Venäjän tilanne aika huonolta. Toisaalta nyt on, niin kuin mä sanoin jo ilmeisesti silloin alussa, että emme lähde arvuuttelemaan sitä, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä, että kun nämä rokotukset alkaa niin meillä kuin heillähän on se jo alkanut, niin millaiset ne niiden koronarokotusten niin kuin vaikutukset sitten on. Se on niin kuin, toisaalta Venäjä on niin iso maa, että siellä se vaikutus kestää kyllä pitempään. Mutta jos tilanne on sellainen, että kenelläkään ei ole nyt, eikä sieltä ollut sieltä virtuaalipuoleltakaan ei ole tullut puheenvuoroja, pyyntöjä, niin sitten mä kiitän osanottajia ja julistan matkailua vartaan tilaisuuden päättyneeksi. Kiitos. Kiitoksia kaikille osallistumisesta.